Mukavaa päivää täältä TE-live Hämeestä. Nyt etsitään mekaniikka-, sähkö- ja automaatioalan suunnittelijoita Lahti Glass Technologylle. Sinulla voi olla insinöörin koulutus tai voit olla valmistumisvaiheessa oleva opiskelija. Me saadaan tänään studioon vieraiksi Sales Director Jarmo Sopanen ja Head of Project Management Petteri Mäkelä. Ja tänään on myös mahtava mahdollisuus tulla tapaamaan työnantajaa tavata alustalle heti tämän lähetyksen jälkeen. Eli nappaa jo se linkki sieltä chatin puolelta. Mutta nyt tervetuloa mukaan TE-liveen Jarmo Sopanen. Kiitos. Ilo on täysin mun puolella. Kiva juttu. Hei, nyt kerropa aluksi, että mitä tässä TE-livessä on oikein luvassa? No nyt kuullaan tarinaa ja tietoa työuramahdollisuuksista omalla alalla markkinajohtaja maailmalla, eli Lahti Glass Technology. Ja mehän ollaan toimitettu lähes 300 laitosta ympäri maailman, että jos on kiinnostus, niin kannattaa seurata. Eli iso talo ja isot mahdollisuudet. No sanotaan ehkä pieni talo, mutta isoja tekoja. Kyllä, kyllä. No mutta hei, ketkä on haussa nyt? Keitä haetaan? No nyt me haetaan lähinnä projektisuunnittelua, mekaniikka, sähkö- ja automaatiosuunnittelijaa. Minkälaisia työtehtäviä on sitten tarjolla? No meillä on projektisuunnittelua, eli mekaniikkasuunnittelijat, tietysti laitesuunnittelua, projektin pääsuunnittelua. Työkaluina käytetään 3D, SolidWorks on meillä käytössä ja AutoCAD. Sähkösuunnittelussa tietysti samoihin laitoksiin, järjestelmiin, sähkösuunnittelu, ohjauskeskukset, moottorikeskukset, suunnittelu, työkaluna e-plaani. Ja tietysti sitten henki siihen laitokseen tehdään automaatiosuunnittelussa ja siellä työkaluina on Siemens ja Portal-alusta. No, työntekijöiltä toivotaan muun muassa palveluhenkisyyttä, mutta minkälaisista muista ominaisuuksista olisi tässä työtehtävässä hyötyä? No, yhteistyökyky on tietysti oleellista, koska tietysti toimitaan asiakasrajapinnassa ja sitten sisäisesti kollegoiden kanssa alihankkijat, toimittajat, niin se on yksi tällainen asia. Sitten tietysti kun projektitoiminnassa ollaan tiukkoja aikatauluja ja haastavia tilanteita, niin paineensietokyky on yksi oleellinen. Ja sitten tietysti tärkeä on tällainen motivaatio, sellainen oikeanlainen uteliaisuus oppia, halu oppia uusia asioita ja matkustusvalmius tietyillä positioissa. No, onko jotain opinto- tai kielitaitovaatimuksia? No opinto tai sanotaan niin koulutustausta, niin insinööri, diplomi-insinööri tai sitten valmistumisvaiheessa oleva. Ja kielitaitona tietysti englanti on meidän firmassa käytetty kieli. No millä tavalla teillä perehdytetään näihin työtehtäviin? Meillä on perehdytysohjelma, koulutus ja lähtien siitä, että ensin opetetaan tietysti talon tavat, tuotteet, ja työkalut, mitä käytetään, ja sen jälkeen tietysti siinä opastaa suunnittelupäällikkö, ja itse työssä sitten on kokeneempi suunnittelija, joka ohjaa, kertoo ja neuvoo siinä työn ohessa, että ei niin kuin sanotaan sellaista valmista henkilöä, ei tarvitse olla, vaan siitä työn muuta sitten tulee se kokemus ja oppi. No millaisia työajat on? Meillä on 7,5 tuntia työpäivä liukumalla, eli pystyy sitten vähän niin kuin säätämään sitä oman työn puitteissa. Ja sitten meillä on tällainen saldokertymä plus minus 40 tuntia, eli joustaa sitten myöskin tilanteen mukaan. No entä sitten palkkaus? Minkälaista palkkaa voisi odottaa? No palkkahan on aina tietysti suhteessa siihen osaamiseen ja kokemukseen, mutta että sanotaan näin, että lähtien siitä 3 500 € kuussa ja siitä ylöspäin. Niin. Joo. No kerro vielä näistä työpaikkaeduista, mitä Lahti Glass Technology tarjoaa. Meillä on tällainen tuettu lounasetu. Meillä on siinä meidän firman alakerrassa ruokala. Sitten meillä on smarttumetu, eli liikuntakulttuuriseteleitä käytössä ja yritystyöterveys. No, me saadaan seuraavaksi teiltä työntekijä mukaan haastatteluun, niin kerrotko vähän, kenet meillä on ilo tavata? No seuraavaksi me kuullaan sitten kokemuksia ja mielenkiintoisia tarinoita Petteri Mäkelältä, jolla on meillä pitkä kokemus firmasta eri positioista ja tällä hetkellä hän vastaa meidän projektitoiminnasta, niin ihan kannattaa olla korvat kuulolla kyllä. Kiva. Me kuullaan sinua sitten lisää tuossa chat-osiossa. Joo, kiitos.
Ja muista, että voit lähettää niitä hyviä kysymyksiä nyt sinne chattiin. Ja tosiaan kun tämä lähetys päättyy, niin vielä on sitten 10 minuuttia senkin jälkeen aikaa niitä lähettää. Mutta nyt saadaan vieras Petteri Mäkelä paikalle ja tervetuloa mukaan T-liveen. Kiitoksia paljon. Mukava olla mukana. Joo, kiva. Hei, kerrotko, että mitä sä teit ennen kuin tulit Lahti Glass Technologylle mukaan töihin? No nyt täytyy varmaan mennä sinne 90-luvulle Joo. takaisin ja mä olin Outotekillä projekti-insinöörinä ja heittäydyin siellä vähän alle 30-vuotiaana rohkeasti kansainvälisiin projektihommiin mukaan ja sitten löysin työpaikkailmoituksen ja täältä Lahdesta ja täällä ollaan vieläkin. No mitä sun tehtäviin kuuluu tällä hetkellä? No tosissaan niin kuin mainittu, mä vastaan noista meidän projektiliiketoiminnasta, projekteista. Katson tietysti tuolla meidän omassa kotipesässä projektien perään, että projektit etenee. Olen siinä, meillä on semmoinen 3 hengen projektitiimi, missä mä olen nokkamiehenä siinä ja tietysti hoidan itsekin päivittäin käytännön projektitehtäviä, johdan niitä. Olen asiakkaisiin yhteyksissä, toimittajiin yhteyksissä ja meidän oman porukan kanssa päivittäin. No juuri kun vastaat tästä projektien suunnittelusta, niin kerro niin kun siitä vielä, niin kun just kun tullaan töihin, tietenkin ne vaihtelee päivittäin, mutta vähän vielä tarkempaan, että mitä se suunnittelijan työ, mistä se koostuu? No, suunnittelijan työ on oikeastaan semmoinen, ainakin alkuvaiheessa sanotaan näin, niin se koostuu laitteiden suunnittelusta, mallien tekemisestä, kokonaisuuksien kasaamisesta, osaluetteloiden piirustusten tekemisestä, nykyaikaisilla työkaluilla oikeastaan, mitä meillä on tuossa käytössä. Että meiltä löytyy SolidWorks PDM-systeemi siihen, mikä on linkitetty taas meidän ERPiin ja työkalupuoli meillä on hyvässä kunnossa. Sitten suunnittelija osallistuu tietysti näihin projektisuunnittelupalavereihin, kasvaa siinä meidän toimintaan mukaan, oppii teknisesti tuntemaan laitteita ja sitten meillä on mahdollisuus, kun meillä tulee vähän kokemusta suunnittelijoille lisää, niin heillä on mahdollisuus lähteä katsomaan, että mitä tuli suunniteltua, eli asennusvalvonnat, käyttöönotot työmailla. Näin. Joo. No mitä sanoisit, että millainen on onnistunut työpäivä sulle? No sen yleensä tietää työpäivän jälkeen siitä hyvästä fiiliksestä, kun tuli niin kuin semmoinen olo, kun lähtee töistä, että oma panos on tänään niin kuin vienyt asioita eteenpäin. Joo. No onko sitten jotain asioita työssä, mitkä haastaa, ja jos on, niin miten ne voitetaan? No mehän ollaan insinöörejä, suurin osa meistä tuolla Lahti-Glassilla, ja me suunnitellaan tietysti aika lailla seuraava vuosi projekteissakin niin kuin etukäteen, ja sitten ne haasteet oikeastaan tulee siitä, että kun niitä poikkeamia rupeaa tulemaan. Ja sanotaan, jos ne poikkeamat eritoten koskee meidän asiakasta, meidän yhteistyökumppaneita, toimittajia tai sitten meidän omaa ryhmää. Ja yleensä sanotaan näissä isoimmissa haasteissa, niin me pyritään taklaamaan ne sillä lailla, että me suunnitellaan kunnolla, me vähän kartoitetaan niitä riskejä. Sitten tulee näitä pienempiä yleensä, toivottavasti ei liikaa päällekkäin, mutta kun niitä tulee, niin ne hoidetaan sitten ripeällä toiminnalla yleensä pois. No, sä perehdytät myös muita työntekijöitä, niin miten se oikein tapahtuu? No sanotaan, jos meille tulee vaikka suunnittelija ja me lähdetään siihen perehdyttämään, niin se oikeastaan on mitä mä mainitsin tuossa, niin osallistumasta siihen ryhmätyöskentelyyn, että sitä kautta niin kuin meillä on pääsuunnittelija yleensä projektissa, joka sitten omalla kokemuksella ohjaa, antaa niitä töitä ja tukee. Ja esimiehet tietysti siinä mukana. Että hirveän tärkeää on tuossa alkuvaiheessa, että suunnittelijan kanssa muukin kuin hänet palkannut henkilö käy tavallaan sen lähtötason siinä läpi ja annetaan sitten sopivasti niitä töitä ja suunnittelija pääsee siinä sitten sisään. No kerro teidän työyhteisöstä, millainen se oikein on? Työyhteisö on varmaan, jos yhdellä sanalla sanoisin, niin se on aika rento. Joo. Meillä ei oikeastaan olla niin tiivis nippu tuossa, että meillä ei byrokratiaa varmaan hirveästikään ole. Ryhmä on kokenut ja realistinen, tulee niitä poikkeamia työtehtäviä ja muuta, ja me aika realistisesti osataan hyvin jalat maassa niin kuin niihin suhtautuu. No entä sitten
esihenkilöt, esimiehet, kuinka helppo on nykästä hihasta ja pyytää apua? No se täytyy olla näin, että se pitää olla helppoa ilman muuta ja meillä on, mä sanoisin, tuntien nämä meidän esimiehet, niin on sellaisia tyyppejä, että he totta kai haluaa varmistaa, että työnanto on ymmärretty, työntekijä tietää mitä tekee ja tietysti ne tavoitteet siellä taustalla sitten, mitä ne on. No sitten siirrytäänpä näihin työpaikkaetuihin, niin mitä itse käytät? No tuossa tuli mainittua niitä ja mä kyllä käytän niitä kaikkia, eli käyn syömässä sitä alennettua lounasta siinä päivisin ja Smarttumia, Lahti on erinomainen paikka urheilla ja sitten työterveyteen tarvittaessa. No kenelle suosittelet tätä työtehtävää? No mä suosittelen oikeastaan sellaisille suunnittelijoille, ketkä on diplomi-insinööri, ketkä on niin kiinnostuneita suunnittelemaan laitteita nykyaikaisilla työkaluilla. Ja siinä sanotaan, että meillä on tilaa myöskin pellepelottomille oikeasti. Meillä on tietysti valmista tavaraa ja laitoksia paljon historiassa ja muuta, että siellä on malleja ja muuta. Mutta tässä sanotaan tämmöinen oma terve järjenkäyttö ja ideointi on erittäin tervetullutta. Ja sitten meillä on tietysti se bonus siellä taustalla, että siitä sitten pääsee kasvamaan tietysti eteenpäin. Että esimerkiksi itse aikoinaan niin tavallaan haistoin jo silloin työpaikkailmoituksesta, että tässä saattaisi olla sellainen työpaikka, missä olisi niin kuin tulevaisuudelle semmoista, mitä minä haen. Joo. Se mätsäsi. Kyllä. Hei, kiitos oikein paljon haastattelusta ja sitten saadaan lukea sun vastauksia siellä chatin puolella. Kiitoksia. Joo, kiitos. Ja muista, edelleen nyt voit lähettää niitä hyviä kysymyksiä tänne chatin puolelle ja muista myös tämä mahdollisuus tulla tapaamaan työnantaja heti tämän lähetyksen jälkeen tavata alustalle. Senkin linkin löydät sieltä chatista. Täällä näin kysytäänkin sitten, että missä työpaikka sijaitsee, missä se on? No meillä on tällä hetkellä toimisto tuossa Sopenkorvessa, Ahjokotto 4. Joo. Ja sitten kysyttiin etätyömahdollisuudesta. Voiko tehdä etänä, niin mitä se teillä? No sanotaan näin, että osittain varmaan pystyy sen työtilanteen tai sen, mitä tekee puitteissa, mutta pääsääntöisesti niin kyllä meillä niin johtuen siitä, että tarvii paljon tukea kaverilta ja kysyä jatkuvasti, niin Joo. Pääsääntöisesti ollaan toimistolla. Sitten täällä Ilkka N. kysyy, että mainittiin SolidWorks-ohjelman mallinnuksen osalta. Oliko tehtävänä myös automaatio-ohjelmointia esimerkiksi Siemens TIA-ympäristössä? Joo, siis automaatio, sanotaan näin, päätuotteet on Siemens TIA-portaali, mitä käytetään. Mutta on tosin muitakin, on sitten Allen Bradleyä ja Schneideria käytetään. Me kiitetään näistä hyvistä kysymyksistä, eli lähetän niitä edelleen. Tosiaan kun tämä lähetys päättyy, niin vielä on 10 minuuttia aikaa kysyä tärkeitä kysymyksiä suoraan työnantajalta. Mutta tässä on siis haku päättyy 28. päivä helmikuuta ja linkki löytyy myös sieltä chatista, niin millaista hakemusta on kiva lukea? No se just sellainen vapaamuotoinen hakemus. Ei tarvitse rasittaa päätä sillä, että miettii, että minkälaisia adjektiivia lisää, että olenko huumorin tai yhteistyökykyinen. Niitä ei, mitä normaalisti opetetaan aina, niin niitä ei tarvitse, että kyllä osataan varmaan ne katsoa sitten haastatteluvaiheessa. Että lähinnä sellainen, mistä tulee esikokemus, osaaminen ja kiinnostus, se motivaatio siihen tehtävään. Voi olla myöskin video, jos se tuntuu luontaisemmalta tai muuten, että ei meillä varmaan niin sen takia karsita, että minkälainen on työhakemus, vaan niin kuin tuossa jo tullut esiin, niin ilmapiiri on rento, niin kyllä me myöskin siinä hakemuksissa noudattaa samaa kaavaa. Kyllä. Et muuta kuin hakemusta kehi. Kiva. No heti tämän lähetyksen jälkeen on mahdollista tulla tapaamaan teidän työnantajan edustajaa, siis tuonne tavata alustalle. Kerro tästä mahdollisuudesta vähän lisää. Joo, siinä on 14.30 on meidän suunnittelupäällikkö siellä tavattavissa, eli hänen kanssaan pystyy sitten niin jatkamaan näiden asioiden puitteissa. Joo, ja tässä oli myös sitten mahdollisuus torstaina ja sitten vielä viikon päästä torstaina sama juttu uudestaan, eli tämmöisiä 15 minuutin slotteja, niin varaa sieltä aikaa ja helppo liittyä mukaan. Mutta nyt sitten seuraava lähetyksen viimeinen kysymys, että miksi kannattaa hakea Lahti Glass Technologylle töihin nyt? No tietysti tuossa vielä jos kertaa loppuun, että mitä me ollaan, mitä me tehdään. Eli meillähän on reilu 100 vuotta historiaa lähtien Lahden rautateollisuudesta, Lahden Vaakalahti Precision ja tänä päivänä Lahti Glass Technology. Ja
Tietysti se, että projektitoimituksia on paljon, toimitaan lasiteollisuudessa ympäri maailmaa ja on erittäin mielenkiintoinen ympäristö, koska lasiteollisuus on aika tällainen pieni yhteisö maailmallakin ja tulee todella hyviä kavereita, kumppaneita sieltä kautta ja tietysti työ on haastavaa, matkustaa saa paljon, jos vaan omalla kiinnostusta on, että siinä mielessä tietysti meillä on hyvä ilmapiiri tehdä työtä, niin varmasti on niin kuin silleen. Ja myöskin jos saa tälle painottaa vielä nuorelle kaverille, niin varmasti on hyvä oppia ja näkee paljon. Hei, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos. Ja kiitos myös Petterille ja kiitos myös sulle, hyvä katsoja, kun olit mukana TE-livessä. Ja anna meille myös palautetta ja sen voit helpoiten tehdä tämän striimi-ikkunan alapuolella olevasta painikkeesta. Me halutaan kuulla, että miten onnistuttiin tänään ja kuinka voidaan palvella sua vielä paremmin. Ja tämän lähetyksen saman kuin tulevat lähetykset löydät osoitteesta te-live.fi. Ja tässä vaiheessa toivotan kaikille mukavaa päivänjatkoa ja tsemppiä työn hakuun. Nähdään seuraavassa TE-livessä. Moi moi!